Hei, tässä blogia kuvailen ja teen tästä Happy Wheelsia. Ajattelin pelailla vähän. Katsotaan näiden muiden tekemiä maita. Tää on vähän muuttunut, niin vedetäänpä tuosta. Epic Day 2. Mikäs se on? Otetaan katsimulpa. Ai jaa. No siinä tuli tämmönen. No mun suojaanammekaan. Ai sydämellä pyysillä. Vedetään uudestaan. Otetaan vaikka Damien. Damn. Sinne vaan kasalla. Nyt pitää päästä eteenpäin. Siitä totta mun kaljalla, kun siellä ollaan. Voi herra jumala. Aikuiset miehet, ettekö te ikinä opi? Ettekö te ikinä opitte aikuiset miehet? Rikos ei kannata. Älä pitää. Just joo. Just mikä se tuo. Niin. Mennään vielä kerran. Indiana Jonesi. Ei pääse alkuun. Ei pääse alluun. Tau. Tää voi vetää niin kovaa kuin sielu sieltä. Oho. Ui. Meni herkiksille. Indiana Jones. I'm Jones. You Jones. No. Viimeinen tyyppi. Tää helikopteria ja tää murskaan. Vähän murskaan. Oho. Minnes toi jäi? Jäi. Pitää aina jää jonnekin. Paha, vaikka mä vedän täältä. No maali toi oli kyllä. Mä olin ihan varma. Vedetään Indiana Jonesilla. Robin Swan. Ui. No tää sopii Indiana Jonesille. No poi. Oh, niin. Ei tällä. Ei vetele. No niin, ei vetele. Vitsi. Onks mä näin huonon näissä? Vitsi. Ei tossa mitään rajaakaan. Indiana Jones. Oho, pieni vauva lennän maahan. Ystäväin. Pikku Jones. Yö taivaalla. Jonesta katselee. Kuolen rinnallaan. Hei herra, pikku myy. Ei. Vitsi. Ei. Oi, vitsi, ei! Jap. Ok, se vetää sit tästä näin. Parkour poika on. No ei sitten. Viimeinen kerta kun teen. Minkä baby? Ei kun tää on jo viimeinen. Jos nyt ei, niin ei koskaan. Ei. Se oli niin lähellä. Oh niin.
Noin. Hyvä eteen. Ei tää voi olla näin vaikeeta. Ei voi olla noin vaikeeta. Joo. Toi riitti. Death Force. Katsotaanko tää? Oh yeah. Oh yeah. Ja osaan. Yeah. Oh. Mä vähän muussan. Äläpäs yritä. Minä tulee kirvesmies. Mä voi just... Oh, me. Väistäkää. Mä jaksan. En mä halua tää mitään ylimääräisiä läskejä pilaavaa mun peliiltä. Niin tjuhaa. Se oli semmonen. Taas näitä noita noita mä sitten riallun noita mappeja. 101 MR Jallu. Onko? Toivon, et vedä. Täällä ok on tää MR Jallu. Teille, sinulle. No okei, mä en oo mikään MR Jallu. Oi vittu. Sinne meni se harppuuna. Tähän mä en voi sanoa vielä mahotenkaan, mutta tästä vois... Mä voisin vaikka älä nyt jää siihen. Ei, et sä mitään lasta synnyttämässä siinä. Ollaan sitä pahempiakin koettu. Päästä mut noin sitten. Ai, joo, ymmärrän. Todella hyvin. Ummi. Me. Oh, fei. Kuka pääs me? Oh, man. Älä jaksa. Tos noin. No niin ja. Oh, mien kaula lähti. Vedetään täältä ihan tämmönen stuntbacker au. Tulee koko ajan tommonen nuppa juttu tohon. Norppanokka. No niin, vedetään vielä kerran. Tosta noin ja ei. En tätä voi mitenkään päästä. No, tosta ei. Jos pilataan eikä no ei. Viimeinen kerta kun yritän, mutta oikeesti ihan totta. Tai no en yritä enää kertaakaan. Exitomen. Tää vielä on viimeinen mappi. Oh man! Get out! Oli aikaa sulle. Ota sitä. Tosta toinen. Et periaatteessa voi vetää traktorilla ihan mäsät. Ok. Upsis. No sama oli Mr. Winewood ja...